Joo. Aurinko paistaa. Sunnuntai. 26.7.2020. Seitsemäntoista astetta on Celsiuksia 0 yläpuolella. Joo. Pitäisikö tässä lukkea vähän lehtiä. Mira Luoti kertoo perheensä kolarista. No niitähän nyt sattuu joka päivä kolaria. Suora lähetys kaivopuiston jättioperaatiosta. Joo, joo. Tiedätkö mihin luokkaan kuulut? En minä tiedä. Tokkuraisen lehtorin omituiselta maistunut jukurtti paljasti Suomen ainoan. Joo. Mikäs ukko se tuo? Joo, joo. Joo, joo. Kolme Espanjassa talvehtivaa suomalaista kertoo, miten korona vaikuttaa lähtösuunnitelmiin. Oi, hyvä tavato. Voi voi. Ruotsin suurlähettiläs on saanut suomalaisilta koronapalautetta. Jaa. Tove Jansson asui nuorena Tukholmassa. Joo, joo. Joo, joo. Suomessa päihderiippuvaisilla ei ole tarpeeksi palveluja saatavilla. Voi jumalauta. Joo. Gordon Ramsay on nähty Oulussa. Mitä se siellä tekee? Joo. Koronapandemia ei näytä hidastumisen merkkejä. Joo, joo. Siinä ne hehkutti Akkalaama hallituksestakin ainoa, että kun ne on niin tyytyväisiä, että nyt tässä lähtee toiseen suuntaan mennä, niin nyt ollaan kohta suomeksi sanottuna kusessa. Joo. Oi, oi. Se on hyvä, hyvä syöneen näköinen tuo Kim. Joo. Iho niin siisti ja kaikki tämmöistä, joo. Kyllä. Ja Ella kalasti ison ahvenen. Siitä saa, kun päästään, niin makoisat eväät. Loppukesän sää viikko viikolta. Ei ole tarjolla lämpimiä vaihtoehtoja. No ei tarvikaan. Joo. Kyllä ne on nuo jotkut julkismimmit, kun ne pistää sitten noita, mitä se on se mönjä, mitä tuonne huuliinkin laitetaan, niin voi jumalauta. Kuvitteleeko ne olevansa kauniita? Niin kuin se yksi huijari. Joo. Ja Kaisallakin on 1,2 miljoonaa euroa velkaa ulosotissa. Miten ne saa tuota velkaa noin tehtyä? Ei tämä nyt ole ainoa, että tuota... Joo, eihän näiden julkisrikkaiden tarvitse maksaa velkoja ollenkaan. Joo, tuota noin. Oho. Täytyypä ruveta tekemään tuota perunamuussia ja muutama lihaa pallerokastikkeessa ja tuota mannisen limppua ja Pohjolan meijerin rasvaton piimä ja
siinähän sitä onkin tarpeeksi. Joo, näkemiin.